projektilähti käytiin pari vuotta sitten. Mm. Mutta sitten noin vuosi sitten saatiin tämä valmiiksi. Ja vuoden tämä on sitten pyörinyt joka päivä. Ja oikeastaan tämä oli ensimmäiset kuukaudet, tämä oli vähän niin kuin testikäytössä pelkästään. Mutta tällä hetkellä tämä on ihan tuotanto käynnissä, että täällä tuotetaan suurin osa meidän timjameista ja oikeastaan tällä hetkellä kaikki meidän mintuista tulee tästä vertikaaliveljelmästä. Nämä ilmastointilaitteet, netleet on toimittanut nämä valaisimet, mutta itse ollaan rakennettu nämä radat. Ja tämä logistiikkasysteemi on niin meidän oma kehittämä. Ja tässä on monta sellaista pientä ratkaisua. Ei mitään niin kuin, sellaista niin kuin, siinä mielessä niin kuin uutta. Ehkä tämä niin kuin kokonaisuus, että yhdistetään, tehdään monikerros, yhdistetään se pneumaattiseen automatiikkaan, niin se on ehkä se. Onko teillä tarkoitus sitten hyödyntää tätä myymällä näitä ratkaisuja vai kyllä. Se taas tarkoittaa sitten, että täällä käytetään todella vähän kasvatuksen. Se kaikki kierrätetään. Se on suljettu ilmasto kokonaan. Se on oikeastaan omanlaisensa ekosysteemi. Olen sentänyt sen reilussa viikossa tän. Niin, mitä tässä joo, nyt? Joo. Tämä on aika hyvä vauhti on ollut päällä. On joo. Närpiöläinen porukka. Tiete. No nyt varovasti. Varovasti pois, joo. Jääkö siihen jonkinlainen metki? No niin. Kyllä siihen jotain jäi. Kyllä jo. Siihen jotain joo. Jäi. Joo. Tuli ihan hyvää. No niin. No niin, nyt otetaan hyvä. Kiitos.